sitten nämä kytät ja lakimiehet eivät uskaltaneet olla teille kenenkään varpaitanne. Siis, mitä tapahtuu? Mitä sitten ehdotat? Se on yksinkertaista. Tapamme lepakkomiehen. Tässä on korttini. Bruce, tässä on Harvident. Rachel on kertonut sinusta kaiken. Toivon kuitenkin, että ihan kaikki. Sanotaan minulle, että olisimme aina yhdessä. Tarkoititko sitä? Bruce, älä tee minusta ainoita toivoa sinun normaaliin elämään. Oletko sinä Alfred? No kyllä vain, sir. Yhtään hulluja miesystäviä, minun pitäisi tietää. Oh, sinulla ei ole hajuakaan. Hyvää iltaa, herrasväki. Hehehehe. Olemme illan huvi. No hei, Kaunokainen. Näytät hermostuneelta. Olen nähnyt millainen minusta on tultava pysäyttääkseni hänen kaltaissaan miehet. Yö pidemmillä juuri ennen aamua. Ja vakuutan teille ihmiset. Aamu on tulossa. Ja nyt men. Näen! Antaa tulla. Tämä kaupunki ansaitsee paremman luokan rikollisen. Ja minä tarjoan sitä heille. Ei! Te näette. Näytän sinulle. Joko kuolet sankarina, tai elät muuttua rosvoksi. Ottakaa lepakopyörän, sir. Keskellä päivää Alfred ei kovin hienovaraista. No Lamborghini sitten. Paljon hienovaraisempaa.